tästä pojat, niin nyt näyttää 8. Mitä sä edes halusit sinä? 8. Mitä se tarkoittaa? Rahaa. Rahaa! Okei, mulla on nyt 2, ketä otot sea. Mä vien sulta äkkiä hiukset päästä, mutta eikä, haittaako? Ei paljoa vaadi. Ai, joo, mä niinku hinkkaan sulta ne vähät loppu. Mitä helvettiä? Miksi sä halusit sen 8? No mä halusin sinne arkulle. Mitä vittua? Sieltä voi joskus saada jotakin hyvää. Sä oot kans justiin tuolla pitoa kitaattua. No ei se 4. Ai. 4. Okay. Tästä jää poija. Melai. 4. Vähintäänkin toisella nopalla. Mitä? Mitä? Noin! Osta. Osta. Miksi? Miksi joku voi tehdä noin, että se vaan niinku sanoo numeron ja se tuloo sieltä? Oi, haluatko sinä nähdä 9? En mä tiedä, mihinkä se menee, mutta... 6 without the 9. Paljonko? 150 maksaa. No, no, se Piccadilly. Piccadilly. Tuoha. Siinä Piccadilly yks tällä. Voit imää mun meisseli ihan rauhassa sitten, kun siltä tuntuu. Mitä vittua? Tulkaa joku tonne mun slummiille nyt. Ei mulla ole mitään muuta. Mä sun tarvii sitä. Niin. Mulla on tuo violetti, mä haluan sen. Kuinka kaukana mä oon niin? No, vähän kaukana vielä. Minä mä oon? Kuka mä oon? Miks mä oon? Miks mä oon? Mä oon. Tervetulee. Ajattelen, siksi olen. Kiitos näistä rahoista. Mennyt vittuun mun elämästä. No niin, mitäs me yhdessä? 12. Ei tuu kuin 7. 12. Mitä sä 12 teet edes? Mä menen omalle tontille. Ai jaa, mun elämästä oot tavan nolo. Ai vittu, yhdellä hei. Verolle. No mun pitää tuolle perhe. No joo, no joo. Tuo itseasiassa ihan ok. No sitten voi heittää. Okay. Minä mä oon? Heitä 5. Mä haluan lähteä. 5. Eiku ja. Eiku nyt tuloo 8. 5. 8han se. No 8han sieltä tuli. No niin siinä. Nice. Ole hyvä vai? Nice. Sinne ne salarit meni. Sait 20. No. Tää on kyllä aika synkkää. Mun pitää rakentaa sinne. Mihin mä oon? Tässä on. Hei. Joo, ei kuuttu uudestaan tänne voi. On 3. Ei. 3. Ei. 3. Rauhoitu. Ai, haluat 3. 3. Rauhoitu jo. Saat 5. Ei, 3. Saat 5. 3 sieltä tulee. Mä luen sua poskelle. Mä luen sua poskelle. Saat 9. No se on se vapaa pysäkki. Joka perkele. Mitä? Rahoja. Mä luen sua silti poskelle. Hei, mä halusin rakentaa! Joo, et sanonut. Rakenna. Jumala! Hei! Rakenna tästä. Tuo poski! Rakenna tästä ystävyyttä. Pitele sitä, mä heittelen sen nappi. Mä heittelen ulostetta sen naamalla. Haluatko tuosta? Hei, come on! Come on! Eikö, tuonne se meni jo. Hei! Haluatko rakentaa, nyt sulla on rahaa? No niin. Ai joo! Joo, kyllä se saa rakentaa. Joo, ei rakenna. Niin, minä en saa. Ai mun! Joo. Nyt sulla on rahaa. Joo, hotellit. Ai, hotellit. No niin, pojat ja tytöt nyt pitää. Pitäkää kiinni. Pidäkää vattahaavastanne kiinni, se on tosi. Se on menoa. Nasu rakentaa nyt. Eli... I wanna be the very best. Aika jännä. Jännä, että jää tietä like no vai. One ever was. Älä 10. Okei. Okay. Catching them is my nice. Real quest. Taming is my prize. Ja nyt mä voisin rakentaa. Okei. Okay. Et tietenkään voi. Tänne. Joo, mitäs sä toivot? 5. 7. Juu, sal. Oh my god! Onko se nyt edes myynnissä? Ei joo. Ei kyllä se... Ai se on... No joo. No käy. Käy, mutta mitä helvettiä? Mun pitää vetää kierrosta. Ellei nyt tuu 5. Ai, 5. No mikä jotte? Siellähän se on.
sä oot niin väsynyt ihminen kanssa. No sä oot liian väsynyt ihminen heittämähän vitosta tuossa. Ja tässä se. No se oli kyllä hyvin. Ai. Oh. Thank you for this money. Niin sulla on kaikki nuo satana. Miksi sä rakenna sinne, kun säkin oot tolleen vitun perseaukinen paska, että sulla ei ole varaa rakentaa noihin vihreisiin. No, sä oot kauhealla vaivalla oikeesti jätkä ostanut ne. Eikä sulla ole edes varaa rakentaa niihin. No vittu, koita itse johtaa. Tervetuloa tähän maailmaan. Koita itse johtaa imperiumia, niin ja kaikkea jumalia. Joo, tervetuloa tähän maailmaan. Sä oot kans justiin tuollainen ihminen. Sä ostat vittu tuollaisia kalliita tonttia. Ei sulla on vittu varaa rakentaa sinne muuten. Hei, sä puhut tuollaisia ja sit sä oot koko ajan mulle velkaa. Pistä mulle sinne oikeesti motelli. Sinne kalliseen paikkaan, mihin mä saan kallistaa pääni! Rollaa yhtäkkiä nopat tosta noin ja heitä... Ja 11! Kysymysmerkille. Älä sitten laita. No mikä tuo nuo? Kun sä viet nulle satana AI-pelaajalle. Wow. Wow. Okay. Mutta kun mä tarvin tuon pinkin, tai mikä vittu se... Siis se mitä sä tarvit on vittu tunti turpaa. No onko se tarjolla tänä? Tänä iltana? No on itse asiassa. No niin, voidaan me niinku kuvata sen videolla. Saat henkiseksi. Koska luultavasti sä oot oikeas. Luultavasti mä tarvin tunnin turpaa, mutta niinku... Kuvataanko se video? Kuvataan. Vittu, first face revealer. Näin aivan vittu satana. POV. Now so getting fucked up. Oli muuten hyvin liki. Ensimmäinen niinku naaman paljastusvideo on se, kun sä oot vittu aivan täynnä tikkejä. Joo. Neljä ruuvia vaan loistaa satana leuvista. Jollakin vastaanotolla. Tässä on. Ja se on kaikki vaan tota monopolitouhu. Ja mä maksan itteni pihalle ja mä heitän 3. Okei. Sä heitän 4. Mä näen 8 tulevan nyt. Joo, on 4. Helppo. auksen. Okei, nyt sitten mennään tupakille. Tää video oli tässä.